Minä piäsin päiväksi kesätöihin. Hirmunen palakka oli, eikä tarvinnut tehdä juuri mitään. Tämä oli kyllä elämäni helpoimmat kesähommelit. Mä suolla ajelin tuommoista kääntövempainta ja eihän siinä kun vain pisti pykälän silmään ja kahteli, mitenkä maisemat vaihtuu. Vakiokuskille oli tullut jotain mänöjä, niin minä sitä sitten tuurasin tuossa yhden aamupäivän. Kaiken lisäksi oli hyvä juttu, kun sai vielä luvan kuvata höpövideota siinä samalla. Tämmöistä materiaalia sitä tuli naahalle. Hapsiaisella on tarkoitus kääntää tuota turpeen pintakerrosta pikkusen, että se kuivas paremmin. Se aamupäivä tärväytyi turpolla ajellessa.